Tämä on vaan rellia. Tällä kertaa ei ollakaan niin noobia kuin viime kerralla. Mä opin tätä peliä vähän eilen, kun me pelailin tuossa illalla yksikseni. Ja niin, päin voisi sanoa. Ja joo. Nyt näitä videoita alkaa taas tulla joka päivä, kun silloin vähän ei jaksanut sitä videoita joka päivä tehdä. Ja niin. Päin voisi sanoakin. Mikä hitto tos on? Lakas ja helkatista. Ja noin. Tää vitsi, että tossa tapahtui. Toi oli kyllä glitch. Kyllä haluan kolme jotain. Joo, mä katson tätä. Joo, mä en halua mainoksia. No, fit ja. No. Katso, saisitko tämän video tästä näin? No ihan sama. Miks sun piti?